Tervetuloa taas tänne A-softa ja mopopajalle. Tällä kertaa tehdään tuo itse tehty sylinteriprojekti, ehkä kaikista jännittävin osuus, eli valaaminen. Tässä mulla on nyt tämmönen erittäin hieno Singeri vanha ompelukone. Nyt tämä ompelukoneparka ei aavista, että mitä sillä on edessä. Mä veikkaan, että tätä on ainakin 80 vuotta vanha. Ja tämä varmaan luuli tämä ompelukone, että se saa viettää rauhansa eläkepäiviä, mutta mä vuosi sitten pongasin tämä metallinkeräyslavalta. Se oli siellä huipulla ja sitten mä kalastin sen sieltä semmoisella pitkällä metallikepillä. Ja nyt sattuu olemaan niin, että nämä vanhat ompelukoneet on tehty valurauhasta, niin näistä saa erittäin hyvää valurautaa näihin kotivaluprojekteihin. Nyt mä puraan tästä nämä irto-osat pois ja sitten murskaan tämän rungon ja sitten sulatetaan tämä. Se ompelukoneen jalaka on nyt murskattu ja tässä olisi 3,5 kiloa rautaa. Sen pitäisi riittää ihan hyvin ja jäähän jonkun verran ylimääräistäkin. Siinä on hyvä olla vähän ylimääräistä, koska osa tästä rauhasta pallaa oksidiksi siinä. No niin, ja nyt mä päätin avata tuon muotin vielä kerran, että mä tarkistan, että onko sillä kaikki kunnossa. Niin täällähän oli, se olikin se kerran, oli mä pettänyt yöaikana, että täältä oli tipahtanut pois toiset huuhtelukanavat ja tuolta oli puolikas tippunut irti. Nyt sä sitten liimailen näitä takaisin. Ei kyllä ole mikään hyvä merkki, että ei taas kyllä mene putkeen tää homma. Ensimmäinen sulatusyritys päättyi siihen, että tuo hiusten kuvaaja hajosi ja sen takia tuolta lyö hirviät liekit tuolta uunista, kun sieltä loppui ilma kesken. Sitten piti siltä päivältä luovuttaa ja mennä takaisin suunnittelupöydälle. Joo, eli tämä satiinhaari ei kestänyt ja nousi savut tuolta moottorista. Sitten mä aikani mietin, että minkä mä laitan siihen nyt puhaltimeksi. Mä menisin ruveta värkkäämään itse vanahasta imurista kaikenlaista, mutta siihen olisi mennyt hirveästi aikaa. Sitten mä luin, että näissä hiusten kuivaissa on eroja, että näissä halavoissa on sellainen DC-moottori ja sitten vähän kalliimmissa kuivaissa on AC-moottori. Niin mä ostin sitten tämmöisen vähän kalliimman. Oli sentään tarjouksessa. Mutta tässä pitäisi olla parempi moottori, jonka pitäisi kestää paremmin. Tehdäänpä tämmönen lyhyt esittely tästä mun sulatusuunista, eli tältä se näyttää sisältä. Tää on niinku muurattu sellaisesta kuuman kestävästä betonista, jonka pitäisi kestää 1300 astetta. Ja sitten tässä ulkopuolella on palovillaa. Sitten täällä on polttoainesuutin. Tää on tällainen Kiinasta tilattu parikymppiä maksoja. Tämä on kyllä tosi hyvä, että oli aikaisemmin semmoinen itse tehty viritys, joka vuoti näistä liitoksista ja sillä ei saanut mitenkään niin hyvää sumua kuin tällä. Tämä tekee sen öljyn niin hienoksi sumuksi, että se syttyy tosi helposti. Sitten mulla on tässä tämmöinen omituinen pönttö. No sisällä on nyt niin nokista, että sinne ei näe, mutta sillä on sellaiset läpiputket. Eli tämä on semmoinen
lämmön vaihdin. Eli tähän päälle laitetaan tällainen putki. Sitten ne pakokaasut menee tästä läpi ja lämmittää tämän pöntön. Sitten täältä tulee ilmaa ja se kuumenee tässä. Ja sitten se menee tuonne uunisissa. Ja mä talvella mittasin, että tämä menee yli 200 asteiseksi tämä imuilma. Eli sen pitäisi tosi tehokkaasti lisätä sitä uunin lämpötilaa. Niin, tavaraa on ihan järjettömästi tässä. Tullaan vihdoin valmiita aloittamaan. Katsotaanpa, että onnistuisiko se tällä kertaa. Ensimmäiset 2 kiloa suli noin 1.5 tunnissa ja sitten mä lisäsin ne loput umpelukoneen palaset sinne. Ja mä otin sittenkin tuon lämmönvaihtimen pois käytöstä, kun ne pakokaasut poltti tuota nurmikkoa tuosta uunin alapuolelta. Ja mä totesin, että ei tota kesäkelillä tarvitse tuota lämmönvaihinta. Mutta joskus mä sulatin 10 asteen pakkasella rauta ja silloin se ei onnistunut ilman tuota lämmönvaihinta. Tuohon rauvan pinnalle tulee semmoinen kuonakerros ja se on aika tahkii ja se on paljon hankalempi saada pois mitään alumiinista. Ja se pitää tosi huolellisesti kaapia pois, kun jos sinne muottiin valluu kuonapalainen, niin se saattaa mennä tukkoon. Ei ole yhtään liioiteltua tämä puuskuttaminen, että sen verran kuuma ja jännittää. Mutta ainakin onnistui kaataa, ei mennyt tukkoon, mutta se ei ollut niin juoksevaa mitä mä ootin. Ja liian paksu oli tuo kaatokanava, että se kävi tyhjänä, ei saisi käydä tyhjänä. Nyt sitten odotetaan ja jonkun ajan päästä se leviää. Joo, nyt aletaan purkamaan tätä muottia ja jännittää kyllä niin vietävästi. Kyllä minun täytyy sanoa, että olen hyvin pessimistinen tämän suhteen, kun tässä metallivaluhommassa on se 500 asiaa, mitkä voi mennä pieleen.
jos yksikin menee pieleen, niin se on käyttökelvoton se kappale, mutta tässä nyt ei kovin montaa mennyt, että se rauta ei ehkä ollut niin kuumaa, mitä se olisi tarvinnut, tai mieluummin se olisi pitänyt olla kuumempaa. Tässä nyt kävi semmoinen kämmi, että mulla olisi ollut semmoinen lämpömittari, mikä menee 1500, mutta totta kai siitä oli batteri loppu, niin ei voinut varmistaa sitä lämpötilaa. Mutta internetin puhuja tuli totta, että nämä epoksikernat murenee ja ovat naurettavan helposti. Tämä savihiekka sen sijaan tarttuu aika ja aika hyvin. Onpa hieno. Kattokaa miltä näyttää nuo tekstit. Eihän tämä voi olla totta. Tuolta näkee, että ihan ei ole täysin täyttynyt tuo pakokanavan väliseen, mutta se on siinä ja siinä, että tasoittuuko se porraa tämä. Ei pysty sanomaan. Ei se ainakaan pilalla. Tuolla tämä vesikanavan nippa on, ei ole mennyt umpeen, mutta tuokin on täysin korjattavissa, että tähän voi porata reiän ja sitten prässätä siihen semmoiseen alumiininipaan. Osa tästä kernahiekasta on tulleen jännästi kiveettynyt, että se on paljon kovempaa, mutta suuri osa lähti melkein itsestään pois. Ei mitään ongelmaa saada tätä hiekkaa pois. Sillä natriumsilikaatilla se oli aivan järkyttävä työmaa. Siinä piti kiviseinä poraalla piti porata niitä. Ai että, mikä ihanuus. Tähän väliin voisi päästä tämmöstä hullun tiedemiehen naurua. Toistaiseksi ei ole vielä fataalia vikkaa löytynyt. Tuokin on aivan täydellisen näköinen. Tää ainakin siis tuo pakokanava vesitila, niin sieltä lähti kaikki kernahiekat pois. En osaa sanoa vielä varmasti, että onko se lämmittää reikiä tai kaasukuplia. En ole nähnyt vielä yhtä. No pakokanava, no lisäpakoja seinä, mutta näyttää ihan täydellisiltä. Ei ole reikä. Tältä puolen pikkusen näyttää, että ne olisi painanut sisään, mutta siinä saattaa olla, kyllä tuossa pitäisi olla sen verran varra, että se kun porraa, niin se tasoittuu. Huhteluaukot on kans ok. Tästä nyt näyttää rumalta, mutta sitten kun se sen porroo, niin sitten pitäisi näyttää hienolta. Joo, ja sitten totta kai tuolla näkyy, tuossa on ontelo. Sitten jos tää tökkii, niin tää lanka uppuaa jonkun verran, mutta no, aika paljonkin. Juu. Se on siinä ja siinä, että
kyllä nämä ontelot saattaa olla tosi isoja. Että sitten kun sitten näkee, kun mä porraan tämä, että mennäänkö puhki sinne sylinteriputkiin. Tuosta nyt ei tiedä, että onko se tullut kernakaasusta vai siitä, kun se kaataessa se kanava kävi tyhjänä ja se on just tässä syöttöaukon yläpuolella, niin siinä on pikkuinen ilmakupla päässyt sekkään ja sitten se on jähmettynyt tuohon. Tämmöisiä nämä valut on, että siinä pitää olla kaikki just eikä meleekki. Mutta tämä nyt saattaa vielä olla toimiva. Toivotaan. Kiitos kun katsoit tämän kertaa sen mopon T7 viritysjakson ja seuraavassa osassa sitten koneistetaan tämä poikaseni. Veikka, että äiti saattaa olla melko hermona näistä nurmikon hiilloksista. Tässäkin mulla oli se suojapelti ja laitoin sen uunin kannen tuohon ja siinä oli 5 senttiä ilmaa välissä, mutta se silti kärvensi tuo.